Thank you.
kallio. Ei oo nää siirtymät mun vahvuus näköjään. Seuraavaks nopein Mäkelän Juha. Juha vielä paikalla. Eletään, jos Juha vielä tullaan. Kolmas. Mitä? Tää kolmon. Ota, siellä tulee kyllä Pessi vielä ainakin, mutta se kävelee. Jari on tässä. Joo, huuda kolmas. Ja kolmantena Lampin sivu Jari. No niin. Tää on sinne se. Onneksi olkoon. Sitten luokka 1. Leppälahti Jouni. Luokan voi. Onnittelut. Luokka 2. Jokela Jarmo. Onnittelut. Luokka 3. Ruohorinne Hannu. Kiva Hannu jo kotiin. Joo, ne lähti. Se oli kiireinen. No niin, vielä onnittelut. Luokka 6. Naiset. Akkanen Aara. Ykkönen. Siitä ja onnittelut. Luokka 7. Koskinen Veikko. Kakkosena Hyytiäinen Vili. Luokka 9. Kinnunen Marko. Kakkosena Mäkelä Kai. Onnittelut. Kolmantena Ollila Tarmo. Siitä ja onnittelut. Luokka 10. Jari Lammin sivu. Lisää oli se. Ne oli hyvä, onneksi. Kirjahyllyä hankkii. Luokka 11. Vallin Riku. Onnittelut. Kakkosena Vallin Jonne. Kolmantena Levä Joni. Neljäntenä Pessi Marko. Viidentenä Savikko Aleksi. Sinne jo onnittelut. Luokka 12. Alhonen Markus. Luokka 13. Keljo Jorma. Luokka 14. Viitanen Kari. Luokka 15. Saarinen Jussi. Ei se huonosti alkaa. Ei ihan huonosti. Kyllä, on uusi seura tekee kato heti. Niin, nopein. Sitten luokka 16. Suominen Aki. Kakkosena Sirki ja Ville.
Kolmantena Kalliomäki Niko. Luokka 17. Rusa Juha. Luokka 18. Harju Juha. Hei, onnittelut. Luokka 19. Aki Suominen. Ah, se tuli molemmista. Kyllä. No niin, onnittelut. Luokka 20. Halli ja Tuukko. Onko se pystys jo? No. Luokka 23. Tarviainen Matti. Tarvainen. Tarvainen, se kyllä pitäisi. Tarvainen. Kuki häiriö tuli. Onnittelut. Ei muuta, hei. Se on joo. Kulkisiko jonkun mukana Mäkelän Juhan? Eikös tää ollut tää YK2? Niin. Vieksään sen Juhalle.